Ei muuta kuin morjista vaan kaikille. Tänään on keli viimeisen päälle hieno tommonen 17 astetta. Näyttää pakkasukema ja arska paistaa kirkkaalta taivaalta. Tässä jaksossa ollaan tosiaan lähdössä pilikille tuonne Korvoon järvelle ja siellä on tavoitekalana ahvenet ja tänään vähän sitten kaikuluottamilla niitä ahvenneja katellaan ja vähän tutkittaa, että miten se kaikuluottaa apuvälineenä siinä pilikkihommassa voi olla. Lisäksi tässä jaksossa niin seurataan tuo Oukitel K10 000 Max puhelimen akun kestävyyttä, eli laitetaan trackeri päälle ja laitetaan sitten suurin piirtein 5 sekunnin päivitysväliseen kepsiin. Ja lähtötilanteessa 100% akun virta ja katsotaan päivän päätteeksi, että mitä se akku näyttää. Eli puhelimessa on tämmönen IP68 käyttö ja suojaluokitus ja tosiaan niin puolitoista vuotta ollut käytössä ja katsotaan miten se vielä peli. Ja tyytyväinen on tähän mennessä ollut. Luetaan sitä seuraavalle. Homma etenee seuraavaksi niin, että ajetaan auto tuohon parkkiin ja otetaan romppeet ulos ja lähdetään hiihtelemään kohti pilikkipaikkoja. Jatketaanpa tästä. Oukitelista vielä sen verran, eli tosi Eevilistähän minä silloin puolitoista vuotta sitten hommasin sen. Ja silleen kovalla käytöllä ollut, että ei ole enää ihan uuden veron, että tuolla metässä haukkuille on rymynyt ja nettiin jakanut kodin laitteisiin, niin ei varmasti ihan uuden veronen ole, mutta nähdään, että miten sitä pakkasessa kestää. Niin. Sitä pilikkihommasta sitten sen verran, eli tarkoituksena aluksi mennä 5 metrin veele ja katsotaan sitten rakkerista, jos siinä on hyvät nuo kartat. Niin. Vähän syvyyskäyriä katellaan ja sen perusteella suunnitellaan, että mihin sitten mennään se jala syömään sitä lähtötilanteesta. Laitellaan tosiaan nämä romput tässä valmiiksi ja sukset jalakkaan ja lähdetään hiihtelemään kohti avaajia. Siellä Perttu pitäisi jo outella, niin 2 kilometriä suurin piirtein hiihtää. Katellaan siellä jäällä sitten tarkemmin, että mikä se on kuluku ja otti pelit päivän. Lähdetään liikkeelle. No niin, päästi tähän oletetulle ottipaikalle ja tosiaan pari kilometriä oli hiihtaa ja tosiaan 5 metrin vesi suurin piirtein pitäisi tässä olla ja katsotaan tosiaan syvyyskäyrät seuraavaksi, että minkälaiselta ne näyttää tällä kohtaa. Korvoanjärvi sijaitsee tosiaan täällä Suomussalmen pohjoisosissa ja on kooltaan tämmönen kohtalaisen iso ja kirkasvetinen järvi. Kalalajeina tässä löytyy haukkea, ahventa, taimenta, kuhaa ja muikkua. Tässä tällä hetkellä karttaa on merkitty nämä 2 kalapistettä, jossa tänään pilkittää ja tässä on semmoinen 5-6 metriä vettä näissä kohdissa. No niin, täällä osa porukasta aikaisemmin jo tänne järvenjälle tullut, niin Perttu hörkkätti jo johonkin aikaa aamulla, niin käy vähän Pertulta kysymästä, miltä se tämän päivän kalatilanne näyttää, että miten meille tänään käy. No niin, tuli tähän auringonnousuaikaan ja heikkohan se on ollut että pari isompaa kalaa on ollut ja niitä yrittänyt houkutella, vaan en oo oikein ottanut, että jospa tästä päivän mittaan alkaa syömään. Ja oikein minkälaista aamusyöntiä ei ole kyllä ollut havaittavissa viime reissuillakaan, että se on oikeasti, että kun reija on saanut oikein sen kohti, niin se on sitten syönyt. Että tässä ei näköisi olevan joku kala, vaan en mä halua ottaa.
tarttu pienempää onkkia tarvitaan. Sitä en näe siinä näy. Ne oli parempi kala. No niin, nyt päästään tässäkin reijällä aloittamaan. Se ensimmäinen reikä on tässä ja ihan lähden tällä itselle luottopelillä tällä ahvenväritys kaverilla liikenteessä. Ja tuota sitten ihan tämä tasuri vapaa on tässä paikalla. Tämä Skandinavian täköli ja Kelana on sitten tuo Devilin 50. Lähettää tällä kokeilemaan. 6.4 on vettä ja tällä hetkellä ei ensimmäisellä reijällä kallaa vielä näy. Ruvetta ihan kohtuu iso liikki houkuttelemaan alusta kallaa. Ja arvasin luottaan pelleilemään. Voi p***kele. No niin. Kaks tärppiä. Oliko Tomilla nykyökkä tässä? Ei ole. Oliko nirhoja? Hei Tomi, nyt on kalaa, nyt on kalaa alla. No niin. Ensimmäinen kala on meikilleihin näkynyt luottamassa. Aina he 50 rammonen. Se ottaa tärppää vaikka. Ei kun siihen yksi kala. Kyllä se nousuu siihen välillä aina. Nyt tuli toinen kala, kato. Siinä on kaksi kalla. Toinen piirtee paksumppa, tuossa saattaa olla 100 rammanen jo. Paksumppaa viivaa piirtee, kun tää suureen. Pitää varmaan Tomi kokeilla tapsipiliikki. Saattaa olla kaikkein paras tällä hetkellä. Tai ihan morri puolta. Nousoo. Nyt on kiinni. Katohan. Elähän mitään. Ensimmäinen kala. 150 ramma. Ja Eepen tasuuri, värikoukku. Värikoukku nasahti tämä kala. Tästä on hyvä lähteä liikkeelle. Nyt tiedätte suurin piirtein, minkä paksusta viivat ne tämän kokoiset kalat on. Nyt on kiinni. Sieltä se nousi. Värikoukusta kiinni. Semmonen. Mitä sitä valehtisi painoksi. Se on varmaan semmonen 150 rammonen. Ei ollenkaan huonon kokoinen kala. Jaa, se ei käsissäkään pysy. Ei ollenkaan huonon kokoinen kala. Napsaa tähän niskat nuriin, niin siitä lähtee ruokakala mukaan. Se on 6 metriä. Tässä kohdassa vettä ja tämä tosiaan otti tähän kevennetty kaverin tasapaino. Tässä tähän reijälle kun tuli, niin tässä oli kyllä tuo alaako niin ihan mahdottoman hiljaista, ei tuolla näkynyt mitään. Sitten kun kohalle tuli, niin se kyllä nyksytti melkeinpä kerrasta kiinni. No niin, nyt on kalaa kiinni. Nyt on vähän paremman tuntunut, vaan ei tämäkään mitkään mahautu ole kyllä vaan. No ei tämä ollutkaan. Ei edes puolta killaa. 100 ramma. 150 ramma siihen väliin.
Kyllä melko paksu viivo oli äsken tuossa väliveessä. Kun heilu haukin. Semmoinen 2 sentin paksunen viiva, Tomi. Niin kuin se ankkuri vejätti pohjasta, sen näköinen oli. No niin, se katsotaan, siinä on kala alla, peränä. Ota, ottako kiinni? Nyt on se pilikkiin. Ota, iso näköinen viiva. Ota. Dödi. Nousu. No nyt on iso kala. Nyt Tomi. Nyt on hyvä kala kiinni. No niin. Mikä? Ei vitsi. Ei jumalauta pojat. Jaa, oliko hyvä? Tuli oksesti niinku voi sanoa, että 1,5 kiloa ja kiloon väliin. Joo. Kuha ei ollut kuhaa. Saatto olla. Ei p***. Tuo olisi ollut mukava nähdä kyllä tuo kala. Ei vitsi! Ihan sama vaikka irtosi muuten, mutta olisi ollut mukava nähdä, että mikä se oli. Heti pohjia jypsäsi kalaa näkyy. Tää alus kokeilla tuota. Ihan kevennettä tasapainoa. Tätä heilutella vähän. Karva pyrrystä vaan tuonne tilalle, niin eikä se napsa. Tätä heilutella vähän aikaa, että mitä sitten sopii. Eikö on siinä kaloja vieläkin? Vai ei, no ei se monttaa kalaa, yksi siinä ainakin pyörä. Yksi siinä ainakin. Nyt lähtee tulemaan. Joka tulla. Nyt onkin pikkusen paremman tuntunen kala on tämä. On, nyt on ihan hyvän näköinen kyllä. Tuliko? Ja ei tämä iso ihan hyvän näköinen. Joo. Ja parin sarma. No semmoisen ne on tässä. Komia körkmykkä. Millainen pilikki? Aution karvapyrstö. Ja taas mahtaa pohjaan tullut taas kalaa nyt. Siellä tuli karvi alle. Nyt on kiinni. Ja semmonen pari saaramma köllykkä tämäkin tässä. Ihan on syvälle imassu kyllä suupielli. On kyllä tota semmoista mukavan kohta kallaa alkaa olla tämmönen jo kyllä nostella. Tuon näköinen körsmykkä. Mikäpä täällä istuskellessa kun arska paistaa. Vaikka pakkasta on, niin ei tota auringon paistaa sitä mäkkään tunnu niin hirveän pahalle kyllä. Me tosiaan äsken tuossa Pertunkossa tehtiin semmonen homma, että lähdettiin vähän tänne eri paikkaan kiertämään tää järveä. Ollaan aika paljon eri kohdassa, tuota, missä aluksi oltiin, niin käveltiin varmaan semmonen heti kalaalla. 50 kilometriä varmaan eri suuntaan, niin heti alkoi tapahtumaan kyllä. Ja taas tuota kalaa näköjään ilmestyi alle. Tämä on pikkusen paksumman näköinen viiva, tämä kun saadaan ottamaan. Kävi nykäisemässä, ei pysynyt vielä. Paksun näköinen viiva on kyllä nyt alla. Nyt lähtee nousemaan, nyt tarttuu luultavasti kiinni.
Ei, kävi taas kahtelemassa. Ei tarttu. Näkyy tota pohjassa muitakin kaloja. Taas tullut joku pohjasta ylös. Jälkikin tuo louras, se mitä se aina välillä tekee, se pyssäyttää tuo luottamen paikalla. Vaan nyt on kuitenkin kalaakin. Nyt on paremman tuntunut. Nyt on isomman oloinen kala ihan oikeasti. Nyt on hyvä kala. Oh, nyt on iso. Hyvä. Nyt on mölli. Tämmöstä tätä tultiin hakemmakin tänne. Nyt on kyllä viimeisen päälle iso. Se on semmonen, sanoisinko, että 400 rammaa aika lähellä alkaa olla jo. Siinä on komia. Tämä oli se iso vio, mitä mä kahtoin ennen kuin tuo luotto on pysähtynyt. Melekonen möllyskä. Otetaan siitä ruokakalaa mukaan. Siinä on komien kokoinen aave. Tämä kohta, missä nyt olla, niin tässä me ei olla käyty koskaan. Tämä on sinänsä ihan uusi kohta. Tämä on ihan Perttu on kanssa katsellut vaan karttaa ja sieltä miettinyt, että tuohon voisi joskus mennä. Niin tämä on ihan sen mukaan tultiin tähän kohtaan. Joitakin reikkejä tuohon alakkuun piti tehdä, että rupeisi napsumma. Ei kyllä monta, heti rupesi huomaa, että jotain siellä kuitenkin on. No niin, se alkaa iltapäivän puolta päivä puskeen menemään ja sehän lähti päivä siitä liikkeelle, että oltiin tässä koko porukalla tässä yhdessä kohdassa ja lähdettiin sitten Pertun kanssa siirtymään tuonne Korvojärveen vähän toiselle puolelle päin ja siellä oli pari semmoista ihan hyvää parvea, mitä sitten kohdalle tulemaan ja siellä ne isommat ahvenet oli jopa semmoista 400 rammaa. Käytössä 200-400 rammaa oli se paino ja Joni sitten päivä oli tässä lähtökohdassa pilikkinyt, niin semmonen 10 pienempää ahventa ja pari sitten parempaa tärppiä oli tullut. Päivä on kaiken kaikkiaan viimeisen päälle hyvää ollut, että arska paistanut pilivettömältä taivalta ja pakkanekka ei tänne kyllä miehiä haitannut. Lähettäänhän seuraavaksi hiihtelemään tuonne autolle päin. Ajelemaan tosiaan tuonne kotiin päin ja tosiaan tuosta akuun kestä sen verran, eli tosiaan niin kello on nyt 5:15 ja tosiaan niin 90% vielä akku on jäljellä. Tuossa vähän mitä sellailin päivällä, niin se ihan tuossa 5 sekunnissa ei pysynyt koko ajan tuo GPS-päivitysväli, mutta aika hyvin kuitenkin ja tosiaan muuta en tehnyt kuin välillä sitten trackereissa selasin ja pakolliset nuo somepäivitykset, niin ihme hyvinhän tuo kesti tuolla pakkasessa akkuja. Tosiaan niin itse voin kyllä tätä puhelinta henkilökohtaisesti suositella, että jos ei ole tämä koko, ei ole kellekään este, tämmönen vähän mölöhää tämä on, että ei mikään niin sirhommasta päästä. Ja sitten jos kamera ei tarvitse olla mikään ihan maailman paras, että varsinkin tuo etukamera on vähän semmonen laatua tyydyttävää, niin näillä mennään, mutta sehän metästyskäyttö ja haluaa jotain saaliskuvia vaikka ottaa, niin suosittelen, että tosiaan kestää vielä vettä ja iskuja kiinni. Mutta eipä siinä, niin tänään oltiin vielä vähän sairaankirjossa ja katsotaan, jos jokin tuo tauti pahenee, niin lähdetään huomenna sitten kokeilemaan uudestaan todennäköisesti ahventa. Niin. Tomi Savi sanoi sitten vielä loppuikkaneet. Joo, eipä siinä tämä päivä oli tämmönen vähän, se on tuolla isolla järvellä aina tuommoista, että mistä se kohta tahtoo löytyy, se on vähän tuommoista ehtimistä, mutta hyvä reissu saatiin aikaiseksi. Eipähän siinä laittakaahan tykkäys, jos oli video teidän silmään miellyttävää ja sieltä kanavaa tilaaksi, jos materiaalia ja semmoista, mitä kehto vaan kahtoo ja eipähän hiinä. Me hurratellaan kotiin päin tästä ja huomenna sitten uusia suunnitelmia, jos ihan ehjänä vielä on. Ei
vähän siinä, niin katsellaan ensiksi on Marissa. Moro!